10. 5, 4, 3, 2, 1, aja. 5, oikee eri. 6, oikee täys, 150. Oikee pidä ja vasen helppo, toistan, oikee pidä ja vasen helppo. Ja oikee helppo. Ja vasen helppo pitkä yli nypyn. Vasen helppo pitkä yli nypyn, 200. Vasen helppo yli nypyn. Toistan, vasen helppo yli nypyn, 5, oikee täys. 100. Oi vittu. Vasen helppo, jatkuu vasen K. Vasen helppo, jatkuu vasen K. 8, vasen K. Nyppy täys. Ja oikee vasen täys. Ja huomio, nypyltä vasen K. Oikee vasen täys ja huomio, nypyltä vasen K. 8. Oikee täys. 8. Oikee K pitkä. Oikee K pitkä. Siitä. 9. Ja vasen helppo pitkä. Ja oikee täys. Vasen oikee täys. 5. Vasen helppo. Vasen helppo, 7. Oikee eri, 200. Nyt tuli sit se terävä risteys, tosi terävä risteys. Oikee K, älä sitten verä sinne peltoa. Kunnolla vaan vauhtiviksi. Oikee K. Ja vasen K. Ja oikee K, älä. Älä. Ja vasen täys. 5, oikee helppo. 5, oikee eri. Oikee eri ja vasen täys. 5. Oikee helppo ja vasen K. Vasen K. Jatkuu vasen täys. 100. Oikee eri, älä. Ja vasen täys. Ja oikee helppo. 5. Nyppy täys. 6. Nyppy ja oikee eri. Nyppy ja oikee eri. Vasen eri. 8. Oikee K. Toista oikee K ja vasen eri. 5. Vasen täys. 5. Oikee eri. Oikee eri. 5. Oikee vasen helppo. 6. Nyppy ja oikee vasen helppo. 5. Oikee K. Oikee K. 7. Vasen eri. Jatkuu vasen helppo. Ja oikee täys. Ja vasen täys ja oikee täys. 100. Oikee helppo ja vasen helppo. Toistan, oikee helppo ja vasen helppo. Ui vittu. Se oli sii. Pääsekö? Vitun vittu. Anna toi sitten toi. Se tulee se sossi siinä.